Eli mä näytän tässä videolla, että miten heittoverkkoa olisi tarkoitus heittää. Monesti heittoverkkoa käytetään täkykalan pyyntiin, mikä on oivaväline. Eli esimerkiksi itse käytän täkykalan pyyntiin. Pyydetään sitten isompia haukia ja ahvenia, niin täkykala on tosi hyvä siihen tarkoitukseen. Tästä niin ensin tosiaan niin tällainen vaan ihan normaalille punoukselle pannaan tähän. Kätteen kerätään näin, sitten otetaan tästä vetään tuohon tiukalle, otetaan tiukka ote siitä heittoverkosta. Eikä tää on näin pitkä heittoverkko, tää 2,3 metriä antaa halkasia. Niin ottaa tosta kärjestään tuohon noin. Ja sitten katsotaan tosiaan, että tuo alapussi on auki, että siellä ei ole mitään ihmeellisiä solmuja, jos siellä se on hyvä tarkistaa tuo, ettei solmuja ole siellä. Nimittäin silloinhan tuo verkko ei kunnolla auki, jos on solmuja. Sitten otetaan tähän toiseen käteen noin ne puolet verkosta tähän toiseen käteen näin. Sitten tehdään tohon lenkki, pannaan tohon lenkkiin näin. Ja tosta jatkuu tää painonippu, jatkuu tänne päin, niin otetaan sieltä kiinni sitten näin, eli ottaa jostakin tämmönen ote näin. Sitten ottaa noin. Nähdään, että siinä on pikkukaloja ja siellä on pantu ruokaa. Sitten tehdään vaan tämmönen pyörätys heittolästä näin. Noin. Ja verkko aukeaa, itsestään aukeaa siihen. Sitten ei muuta kuin vetää täkykalat pois. Eli näytetään vielä uudestaan näitä varmoja vuoksi. Kelataan tosta. Kelataan verkko tuohon, otetaan tommonen ote verkosta. Näin. Tuosta vetää tuohon. Lenkki. Sitten katsotaan, tämä tulee niin linjaa tulee tänne tässä. Solmia. Sitten ottaa tosta puolet tohon noin. Pannaan tohon noin. Sitten otetaan sitä verkosta täältä se reivasote. Ja sitten tästä tehdään vaan pyöritysheitto. Noin. Ja täkykalat on siinä. Ei muuta kuin heittoverkolla harjoittelee. Siitä se kala tulee.